Joo, katsotaan tää automaatti, kun pitää satana ylöskästi ihan Hei, haluatko sä ylös asti kyy? Haluan joo. Vittu, et muuten vitu saa. Mitä? Mitä? Vittu! Vittu jarrua! Ajo. Oi vittu. Ei vitus. Ei vitus. Ei vitussa, bro. Ui vittu. Ui vittu. Vittu ja oikeesti hetken. Ei, vittu mikä systeemi. No niin, joo. Joo! Joo! Täs digekaa laskemassa. Ei vitus. Ei vitussa, bro. Ai vittu! Ai vittu! Ai